Hirvi. Hampaaton läski on syömässä Kiveskylän palvojan hernekeittoa. Valmistettu suomalaisesta savusaunapallilihasta. No, minä en ole mikään hirveä hernekeiton ystävä, mutta kokeillaan nyt tätäkin. Kyllä siinä semmonen savun tuoksahdus tulee. Otetaanpa sitä lusikkan rumaan käteen ja ruvetaan maistelemaan. Tämä on muuten yllättävän hyvää hernekeitoksi. Toi savuliha tuolta maistuu muuten hyvin voimakkaasti. Yllättämään tämä voittaa joku noin jalostajan perinteiset hernekeitot ihan 100-0. Joo, tätä kyllä voin suositella hernekeiton syöjille. Mukavan täyttävääkin, kun syö tälleen suoraan purkista. Täällä on aika paljon tuota lihaa myöskin. Neljästään 35 grammaa, kyllä tähän nälkä siirtyy. Aamupalaksi tässä syön, kello on kohta 8. Tai no aamupalaksi mä 3 jo heräsin. Täällä raakaraunokin jo lähti röihin. Seitsemäksi meni. Mä oon kyllä uskon, että näin hyvin maistuu hernekeitto mulle.
No, siellä pitää vaan olla paljon lihaa. Ja mukavan tämmöstä pehmeitäkin syötävää. Täällä muuten kinkkupalasia on. No. No. Tämä nyt yllätti minut niin suuresti, että mä annan tälle arvosanaksi 4/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin joo, otetaan pieni vanta. No niin, mukavat päivät. Se on moro.